Tervehdys. Tästään sukeutui sitten ihan perinteinen juhannus sää, vettä, ripsiä. Ja politiikan painopiste on 7 viikon säätötalo rypistyksen jälkeen siirtynyt taas takaisin tänne eduskuntatalolle. Ja melkein tässä muuten miettii sitä, että mitä ideaa oli siinä ennen vaaleja pidetyssä kansanedustajien vaalilomassa, kun täällä on sen verran kiihkeät väittelyt, että kun se vaaliloma kuitenkin käytettiin erinäköisiin jatkuviin ja iänikuisiin paneelikeskusteluihin, varsinkin puheenjohtajaporukalla, niin eikö se olisi ollut järkevämpää käydä se vaaliväittely tässä politiikan ykkösnäyttämällä, eli eduskuntasalissa, niin kuin nyt näyttää tapahtua, ja mikä siinä, kyllä tästä kuulkaa aikamoisen vauhdikas syksy on tulossa, mutta varmaan ensin jonkunlainen kesätauko on paikallaan. Nyt kun Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn ilmoittautui presidenttikilpaan, niin tilanne on se, että kisassa on mukana 2 keskustalaista, mutta ei vielä yhtään keskustan ehdokasta puolueena. Nyt Paavo Väyrynenkin on jo ilmoittanut, että valitsijayhdistystä perustellaan. Ja kun 3. ehdokas eli Pekka Haavisto on ehdolla, asettumassa ehdolle valitsijayhdistyksen kautta, niin tulee kyllä väkisinkin mieleen, että voishan tässä nyt ehkä kisaan mahtua joku puoluekin ja kenties jopa joku naisehdokaskin. Siellä tuntuisi olevan semmoista niin sanotusti sosiaalista tai poliittista tilausta tämmöiselle. Keskustan tilannehan ei sentään vielä ole ihan yhtä hämmentävä kuin vuonna 1994, jolloin presidenttiehdokkaana oli peräti 3 keskustalaista ja vielä 1, eli Sulo Aittoniemi, ryhtyi sitten joskus vaalien jälkeen keskustan ehdokkaaksi. Teorias 3,5 tai jopa 4 keskustalaista pyrki presidentiksi. No yksikään ei tietysti päässyt edes finaaliin asti. Saa nähdä, kuinka sitten tällä kertaa käy. Suomen jalkapallomaajoukkue eli Huuhkajat on nyt sellaisessa myötä tuulessa, että kaikki tuntuu onnistua ja uusia pelaajiakin tulee jatkuvalla syötöllä ja tähtiä. Syntyy viimeksi maanantaina San Marinoa vastaan vaihtopelaaja Daniel Hawkins tuli toisella jaksolla kentälle ja rykäisi 9 minuutissa Suomen jalkapallohistorian maajoukkuehistorian kaikkien aikojen nopeimman hattutempun. Näinköhän tässä kuulkaa käy sillä tavoin, että tämä Hawkins ei kovin kauaa enää nimeään saa pitää, vaan hänestäkin tulee suuren maailman tyyliin Hawkins, kuten eräästä norjalaisesta. No, oppositio on sitä mieltä, että tämä Petteri Orpon hallitus vie Suomea takaisin 1950-luvulle. Ja totta onkin, että heti kun Orpon hallitus aloitti, niin kappas vaan, juhannus on oikealla paikallaan, eli 24.6. lauantaina aivan juuri sillä paikalla, millä se aina oli vuoteen 1955 saakka. Nauttikaamme nyt ainakin siitä.